Tästä lähtee. No niin, tervetuloa Alamäki Kuninkaan rata esittelyyn. Täältä lähdettiin Kirintovaaran huipulta lähöstä. Pikkunen alkukiihdytys ja eka tommonen tytöt 6-sarjan mutka. Täällä pitää vähän yläosassa kerätä vauhtia ja ottaa rennosti. Ei kannata vetää liian kovaa hapoille täällä. Olosuhteet on kohdillaan niin kuin aina posiolla. Käännetään vähän pikku vauhtia vielä täällä ja otetaan muutama mutka. Siinä oli oikealle ja tullaan tätä Kirintovaaran tienvierustaa alas. Loivia mutkia. Ihan vaan vinkkinä kisailijoille, että täällä ei vielä voiteta kisaa. Vielä tullaan loivia paikkoja alaspäin, mutta silti koko ajan happoja kertyy jalkoihin, että ei kannata silti itseään loppuun täällä polttaa. Vielä täältä olisi se pari minsaa maaliin. Tullaan tien vierustaa ja kohti ekaa kriittistä paikkaa. Eka tiukka oikea, johon kannattaa vinkkinä ulkoa tulla ja tiukka sisään. Noin se siitä taittu. No, sitten tultiinkin tähän Posion valoladulle, joka johtaa Kirintovaarasta alas. Tämä on semmonen kriittinen paikka. Tässä on aika moni jätkä hävinnyt 100 metrin matkalla 3 sekuntia ja se on yleensä riittänyt voittoon, niin tuossa kannattaa vähän kiristää vauhtia. Nyt vedetään vähän loivempaa pätkää, mutta mä uskon, että aika monella on tässä kohtaa jo maitohoppoa reijessä ja hengästyttää niin kuin mulla nyt. Veikkaisin, että täällä on aika kriittisiä hetkiä, että jos haluaa pärjätä. Nämä mutkat on semmoiset, että liukkaalla kelillä nämä mutkat ja nyppylät tullaan lentämällä. Oikeastaan hypähellään yli. Sitten jos on huono keli, lunta satanut tai muuten huono keli, ne ketkä ei Fischerillä, niin täällä on sitten aikamoista työstämistä. Tullaan kyllä tekemään isoja eroja. Aletaan olla viimeisillä työpätkillä. Tästä on parikymmentä sekuntia radan ainoaseen kyykyssä laskettavaan osioon. Niin tähän kohtaan voi sitten jättää kaikki voimat, mitä siellä reidessä on vielä jäljellä. Tässä alkaa myös Stravan segmentti, eli tähän yritetään sitten takoa taas ennätyksiä. Voitte katsoa, kellä siellä on tällä hetkellä pohja. Ja sitten kun on vauhit, varo jyrkkä lasku, on latumiehetkin laittanut kyltin. Ja sitten on paikka, jossa lasketaan hyvänä päivänä sitten vähän yli 70. Voi huitasta vahingossa 80, jos oikein kulkee. Mutta tämä on ainut paikka, jossa käydään kyykyssä. Pakettia ei saa avata tässä, vaan sauvat kainalossa. Tullaan mutka 60 läpi ja huitastaan toiseen kriittiseen mutkaan tällä radalla, eli toinen tiukka oikea, jossa kaatuminen on kielletty ja kova jarruttaminen ei ole suotavaa. Ja sen jälkeen hurmoksessa maali. Tässä vaikka hapottaa kuinka, tässä tieylityksessä aina yleisöä, ne huutaa niin kovaa, että kaikki paha olo häviää elimistöstä. Ja sen jälkeen taitutaan jo alueelle, josta näkyy maali ja kuuluu kenttäkuulutus, niin ei silloin enää muista, että tuntuuko pahalle, kun odottaa sitä hyvää lopputulosta. Ja nyt ollaan jo loppusuoralla
maaliviiva näkyy ja näin sitä ollaan maalissa ja odotellaan kuuluttajan kuulutuksia ja sijoituksia. Tämä oli tässä.